Jos pitäisi valita yksi tämmöinen asia, minkä haluaisit uraltasi muistettavan, niin mikä se ennen kaikkea olisi? No mä luonnehtisin sitä kyllä tällä, että sanoisin, että tämä on niin kuin luontokuva ja elämä on kirjava kuin tikka. Luontokuva ja elämä on kirjava tikka. Siis tässä yritän näytelyssä tuoda esiin, kuinka monipuolista on. Siellä, vaikka tässä ei ole nyt kasvikuvia eikä muita, joita mä joudun ottamaan niin kuin eläkseni, mutta sitten tässä on niin kuin etupäässä lintuja, mutta kuinka eri olosuhteissa yöllä pesellä erilaisia lintuja erilaisissa paikoissa. Ja tässä on sitä, että yritän niin kuin monipuolisesti tässä tällaista tietynlaista läpileikkausta. Että ei Hannun parhaita, vaan läpileikkaus Hannun elämän kuvaustyöskentelystä, joka on niin kuin kirjava kokoelma sitten. Kyllä mä tiedän, että mulle oli suuri virike silloin, kun mä olin 10-vuotias, Yrjö Kokko oli, joka kuvasi. Ja mä luin kaikki, mitä siitä sai. Ja kyllä esimerkin voima. Mä tiedän hirveästi ihmisiä, että toisessa iltana, kun meillä oli se kutsuvieras avaat. Monihan siellä sanoi, kuinka ensimmäinen kuva mun kuva, että ne on vaikuttaa jopa ammatin valintaan. Että kyllä tämä, se on tänä päivänä esimerkki. Nyt on vain niin paljon näitä esimerkkiä tietokoneita ja muuta, mutta kyllä se esimerkin voima on, niin kyllä se on sellainen niin kuin ratkaiseva tekijä. Niin sitten se sai tämän japanilainen sanottua tulkin kautta mulle, että miten mä voin ihailla japanilaista luonnonkuvausta. Eihän Japanissa ole mitään omaa luontokuvausta. Kaikki japanilainen luonnonkuvaus perustuu kiinalaiseen taiteeseen. Jonka jälkeen mä voin sanoa, että mun kaikki luontokuvaus perustuu kiinalaiseen taiteeseen, jos mä tapakas juomuksi, jos väittelen, mikä on mun esikuva.